Lähde Offerillan mukaan kellumaan kellumaan. Mikä olisikohan parempi tapa rentouttaa kehoa ja päästää irti viikon stresseistä kuin kelluminen täällä kellumistankissa, jossa vesi on suolaisempaa kuin kuolleessa meressä. Lähdetään testaamaan, miltä tää tuntuu. Ohjeistuksena on käydä suihkun kautta peseytymässä ja sitten hypätä tuohon tankkiin tuossa mun takana. Sitten kun suihkut on suihkuteltu, niin hypätään tänne tankkiin. Ja tässä aluksi saa valita, haluaako sinne jotain musiikkia. Mä itse valitsin tähän meren äänet, aaltojen äänet. Ja sitä musiikki tulee aluksi 10 minuuttia ja sitten loppuaikana 5 minuuttia, niin tietää, että sitten on tämä kellunta lopussa. Muutoin täällä värivalot vaihtuu, mutta siinäkin suositellaan, että mentäisiin täysin pimeään tilaan. Mutta lähdetään katsomaan, miten tää lähtee tästä etenemään. Ei kun kansi kiinni ja kellumaan. Ja niille, jotka pelkäävät ahtaita paikkoja, niin kannen voi ehdottomasti jättää auki. Ja sitten kun 50 minuuttia on kulunut, on aika ruveta lopettelemaan. Noin, nyt on saatu vaatteet päälle. Ja ei voi kyllä muuta sanoa, että vau, mikä kokemus. Ihan kun olisi meren aalloilla lillunut 50 minuuttia oikein syvässä, rentoutuneessa tilassa. En ole ikinä ennen kokenut vastaavaa. Tämä on vahva suositus. Lopuksi saat vielä kupposen kuumaa teetä tai vissyvettä. Ja rentouttava kokemus on näin täydellinen. Ja tämänkin diilin löydät Offerillan nettisivuilta ja appista.